Vaikka kalastaisit parhailla välineillä, et saa saalista huonosta kalapaikasta. Haluatko löytää ihanne asiakkaasi ja tehdä enemmän kauppaa? Käyttämällä Leadvisoria myynnin suunnittelussa ja hyödyntämällä yrityksesi myyntihistoriatietoja, voit hankkia parhaiden olemassa olevien asiakkaidesi kaltaisia prospekteja, jotka ostavat yrityksesi kalliimpia tuotteita ja palveluita sekä uusivat tilauksensa. Leadvisor eroaa muista uusasiakashankinnan prospektointipalveluista yhdellä merkittävällä tavalla. Se analysoi yrityksesi myyntihistorian eli asiakkaittesi ostokäyttäytymisen. Myyntihistorian tekninen analyysi tuo ulottuvillesi yrityksesi parhaiden asiakkaiden kaltaiset, kannattavimmat uusasiakasryhmät. Näin voit myös varmistaa, että suuntaat markkinoinnin ja myynnin kohderyhmiin, joissa on paras asiakaspotentiaali. Leadvisorissa on myös CRM-palvelu, joka kattaa yritysmyynnin tarpeet myynnin suunnittelusta ja laskutuksen hallinnasta aina saatavien seurantaan asti. Saat kaiken myynnissä tarvittavan tiedon yhdestä ja samasta palvelusta. Leadvisorin käyttäminen alkaa ihanneasiakkaiden määrittelyllä, jossa jaamme prospektit segmentteihin useiden suodattimien avulla. Tämän jälkeen siirrämme olemassa olevien ja entisten asiakkaidesi tiedot Leadvisoriin, jolloin ne automaattisesti lajitellaan prospektien segmentteihin. Lopputuloksena näet, mihin segmentteihin nykyiset kannattavimmat asiakkaasi sijoittuvat, ja voit kohdistaa myynnin juuri samantyyppisiin yrityksiin. Leadvisorin avulla yrityksesi voi tehostaa myyntiään merkittävästi ja kohdentaa sitä myyntihistoriatietojen perusteella tuottavimpiin prospekteihin. Saat Leadvisoria käyttämällä nykyisellä työmäärällä parempia tuloksia ja enemmän myyntiä.